Onko kala? On vieläkin Teppo! On vieläkin kala! Oikein hyvää huomenta. Hei, aurinko paisteli siihen malliin tänään, että tuli itsellekin hyvä mielin. Mä ajattelin, että hei, tänään jaetaan sitä jollekin muulle. Nyt lähdetään hei Merikarvian työkeskukseen ja lähdetään metsästää kalakin. Pysy mukana. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta, Teppo. Morjesta, morjesta. Tiedätkö mitä, Teppo? Mä ajattelin, että lähtisitkö sä mun kanssa käymään kalalle? Sä lähdet mun kanssa kalalle. Jätettäis työpäivä hetkeksi seis. Sä oot ollut niin ahkera ja reipas ja mä ottaisin sut muutamaksi tunniksi joelle ja katsotaanko ahti meille armolle ja sit mä tuon sut takaisin tänne syömään. Oisko se hyvä? Ei muuta kuin pistetään lämpimästi päälle ja käydään katsomaan. Tänään ei tarvi jännittää yhtään ja se vaan siinä kuvailee omiaan. Mut tuo, sulla on Teppo tämmönen laite, millä me voidaan sitten keskustella. Ja jos mä kysyn sulta, että mitä sulle kuuluu, niin saanko mä painaa tosta? Mulla kuuluu ihan hyvää. Onko tänään semmonen päivä? Selvä. Tiedätkö minkälainen päivä mulla oli ennen vanhaa maanantaisi? Tämmönen päivä. Ihan sama. Vähän oli, tiedätkö sä? Nonni. Mut tää on hei merikarvialainen murresana. Sillä kai. Me tänään Teppo sun kanssa keskustellaan tämän kojen kautta, mutta tiedätkö mikä tärkeintä? Tänään ei tarvi höpötellä. Lähetä ottaa raitista ilmaa ja heittää virveliin. Onks sä valmis messiin? Teppo on valmis. Ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Hienoa. Onks sä Teppo, mihin me tänään mennään kalaa? Me mennään samaan paikkaan, missä sä tapasit keväällä Jarpi. Ja sä sait siltä nimmari. Jännittääkö sua Teppo? Ei jännitä. Se on hieno piirre nuoressa miehessä. Mua vähän jännittää, mutta lupaatko sä mua rohkaista? Hienoa. Kireitä siimoja! Kireitä siimoja! Merikarvia maalaismaisema. Syksyiset värit. Minkälainen kyläteppo Merikarvia asuu? Onko semmonen niinku viimeisen päälle. Ykköskohde. Se on hieno. Ja sä oot Teppo osa Merikarvia. Sä oot niin merikarvialainen kuin joku voi olla. Ja me ollaan susta iloisia. Mut aurinko paistaa ja meillä on niinku semmonen olo, että ei tiedä miten tekis. Tässä pistettiin Tepolle kalastustakki päälle, niin täällä rintalapussa lukee työjohtaja. Kyllä sä oot melkoinen päällikkö. Mä ajattelin Teppo, että tänään heitetään sekä virvelillä että perinteisellä perhovavalla. Kummasta sä, ootko sä koskaan heittänyt vielä perhovavalla? Tänään pääset ekan kerran kokeilemaan ja laitetaan ensimmäiseksi sitten viehe kiinni ja nyt tässä on värivaihtoehdot. Oranssi, keltainen, punainen, pinkki, valkoinen. Millä Teppo uskoisi, että kirjolohi napataan? Luota sydämeen. Punainen. Selvä. Tepon valinta on Spintupe Leeds, punainen. Ja nyt kun on tosi vähän vettä tuolla joessa, niin pistetään tämmönen 5-grammanen malli. Laitetaan Teppo koukkuun sillain, että tää siima työnnetään täältä ensin läpi. Mietitkö sä, että papalla käsi tärisee käsi? Mua meinaa aina aamulla, kun on kylmää, niin jännittää. Mut nyt se on tonne laitettu tuo spintupe, niin sittenhän tähän kuitusiimaan, mitä nykyään eniten käytetään, niin tämmönen kaksin kerroin laitetaan. Sitten pistetään täältä koukun silmästä läpi.
tehdään tämmönen yksinkertainen lenkki. Vähän niinku kengän nauhoihin tehtäis se solmu, näin. Ja sitten tässä on tää toinen pää lenkki, niin se pyöräytetään täältä koukun yli ja kiristetään, niin nyt siinä on semmonen luistamaton palomaar solmu. Ja sit mä vaan kuitusiima saksilla katkaisen tän siiman poikki, koska tätä ei voi hampailla katkaista. Ja sit vedetään viehe tänne, tai koukku tänne vieheen sisään muoviputkeen, ja koukku on nyt ylöspäin, niin se ei jää niin helposti pohjaan kiinni. Ja tää on tehty luonnon materiaalista, eli kun mä puhalan tähän, siinä on ihan älytön elo. Ja mä uskon, että jos Ahti vähänkään Teppo meistä tykkää, niin me saadaan kala. Mut jos ei se tykkää, niin ei haittaa. Saatiin raitista ilmaa ja päästiin pois töistä. Sinne, se on siihen, hyvä. Ja sitten tällä kädellä avaat tosta kamme. Ja sit heitetään, ota tää käsi tänne sinne. Ja siitä heitto, ja sit kun heität, niin päästä tän sormen irti. Sillain näin. Siitä vaan ihan rennosti ja ei mitään ressiä. Loistavaa! Ensimmäinen heitto ja se meni keskelle jokea, aivan päällikkö. Nyt. Siitä nyppy. Loistavaa. Täydellistä. Kyllä huomaa, että sulla on niinku tekniikka on hallussa. Taas 3 kelausta. Kato, sieltä tuli päivän ensimmäinen saalis. Tää on partahauki. Loistavaa. Se menee heti sinne kohteeseen, minne sen pitää. Veteen sitä tarkoitus heittää. Ja... Loistavaa. Sieltä tuli nypy. Ja tämän ilosampaa kaveria saa jokirannasta hakee. Olisiko Teppo se, jos kokeiltais vaihtaa väriä? Se oli Teppo lähellä. Se oli oikein iso vonkale. Vaihdettiin oranssi päähän ja ei montaa kertaa kerinyt, mutta tätä on kalastus. Ensi kerralla se on kasvanut kilon isommaksi. Mutta eikö tästä alkanut sydän hakkaamaan? Oikein. Kokeillaanko Teppo nyt perhokalastusta? Ihan perinteisillä, niin mä näin, heitetään sillain, että otetaan ensin täältä vähän löysää siimaa. Ja sitten on näin helppoa. Nostetaan vapa pystyyn ja heitetään. Sitten sä tuut siihen vaan. Pistät sinne etusormen alle sen siima, yes. Ja peukalo saa olla siinä päällä, just näin. Ja nyt otat tuolta siimasta kiinni ja alat nyppimään. Teet semmosia 5 sentin nyppyjä ja nyt voi pitää sen laskea tätä vavan kärkeä vähän alemmaksi siihen. Siitä vaan nyppi. Ja sit kun tehdään uusi heitto, niin se tehdään sillain, että otetaan vapa tänne taakse ja siitä huiskaset sinne eteenpäin. Loistavaa! Sä oot perhomieskin! Sä oot perhomieskin, aivan päällikkö äijä. Se meni täydellinen heitto heti alkuun. Täydellinen, jes, siinä vaan pysäytät ja nyt vapaa alas. Näin, ja sitten sormi siima, sit vedät sieltä. Nyt on kala. Siellä kävi kala. Nyt on. Ei. Huhhuh. Se oli lähellä. Kato, mä katoin siimaa, niin kun se meni näin, niin siellä kävi kala. Ei muuta kuin uusi heitto vaan siitä. Nostat vavan taakse. Vielä enemmän taakse. Onko kala? On vieläkin Teppo.
On vieläkin kala. Hyvä, siitä vaan rauhassa. Se karkas, mutta se oli mun moka, tiedätkö miksi? Mä en kertonut sulle, että kuinka siimaa tai kuinka kelalla pitää tehdä, mutta se oli jo toinen kala niin lähellä, aivan käsittämätön. Se oli niin hyvä. Ei tullut vielä ylös asti, mutta se oli, nyt oli lähellä ja se oli iso, tiedätkö? Ei siinä kerkeä kissaa sanooko se kala ottaa kiinni. Ja jos ei ole aikaisemmin perhokalastanut, no eihän sitä voi tietää. Nyt saa pistää kaikki kalastusoppaan piikkiin tänään. Mutta ensi kerralla, jos kala tulee, niin sen jälkeen kun tuntee, että hei nyt siellä on joku, niin nostetaan vaan vapa pystyyn ja aletaan tällään kelaa. Ei tarvi yhtään pitää vaan vavan pystyssä, niin se väsyttää se kala itse itsensä. Ja sit vaan kelaillaan ja mä tuun haavin kanssa apuun. Mut se oli lähellä. Se oli Teppo niin lähellä kuin joku voi olla. Hienoa työtä. Täydellinen heitto. Hyvä Teppo. Siitä nyt sormi siiman alle. Eikö siima sormen alle, hyvä. Vapa alas. Ja sit vaan kalastelee. Kaksi kalaa oli niin lähellä. Suuret kiitokset, että sä jaksoit olla koko pitkän päivän. Sinä olit se, joka ei olisi täältä lähtenyt millään. Hei, lähdetään käymään tuolla kaupan puolella. Mulla on sulle yllätys. Mulla oli aivan täydellinen päivä. Mä hyvällä mielen aamulla heräsin, aurinko paistoi. Mä ajattelin, että tänään mä lähden Kalakingiin hakemaan. Ja mä ajattelin, mä haen sut työkeskuksesta. Ja mä yllätyin, kuinka kova kalamies sä olet. Sä osasit heittää virveliä, sä opeit perhoheiton, ensimmäinen heitto lähti just niin kuin se menee. Ja kaksi kalaa, toinen spintupee ja toinen. Sä ite heitit perhoa ja sä sait sen sinne tarttumaan kiinni. Ja se oli mun moka, että se karkas. Mä en antanut riittävästi ohjeistusta, mutta ollaanko me sujut? Hieno homma. Sä oot armollinen mies. Hei, mä haluun tehdä susta nyt kalakin. Elikkä, Kalakingiksi tulo tarkoittaa sitä, että sä saat Kalakingin snappäkin. Ole hyvä, sä voit laittaa sen päähän. No nyt on päällikkö. Ai, mies on niinku veistos. Ja sitten siihen tulee, hei, vieherasia. Ja siellä on spintupea, siellä on jiki, siellä on vaikka mitä. Mutta mä näin sen, miten sä perhoa heitit. Niin mä ajattelin, että nyt sä saisit valita. Perhosetti ja perhorasia vai virvelisetti ja läjäspintupeja. Tässä on tässä on kaikki päivän ottiverit, löytyy oranssi, mihin se kala nappas, punainen sun lempiväri, valkopinkki, oranssi ja jikirasia ja virvelisetti. Tai sitten tässä on se perhosetti, millä sä äsken heitit ja rasiallinen perhoja. Niin kumman? Näytä sormella, kumman sä haluut. Virvelisetti. Teppo halus virvelisetti. Kaikilla näillä herkuilla, mutta tiedätkö mitä Teppo? Sä oot tänään sulattanut niin kaikkien meidän sydämet, että mä annan tän perhosetinkin sulle. Sä pääset sitten hei kotirantaa harjoittelemaan heittämään perhoa. Ja tiedätkö mitä? Totta kai. Pistetään parit snäpärit lisää. Sä oot semmonen koko kylän kuulein kaveri. Sulla on aina hymy herkässä ja sä tuot aurinkoa meille kaikille. Niin sä saat vielä nää lippikset. Mä otan lakin päästä. Sä olit hieno mies. Mulla oli upea päivä. Suuret kiitokset ja kireitä siimoja tuleville reissulle. Nyt mä vien sut takaisin töihin ja syömään. Eikö töissä ookin ruokatunnit parhaita? Kun sä oot tommonen työjohtajamies. Ja kun tää video menee YouTubeen, niin tiedätkö, että susta tulee kuuluisa. Ja yleensä kun ihmisestä tulee kuuluisa, niin ihmiset haluais tietää, mitä mieltä Teppo on eri asioista. Niin otetaanko me semmonen, mä esitän sulle aina kysymyksen. Jos se on hieno juttu, niin sä näytät peukaloa.
Ja jos se on huono juttu tai sä et siitä tykkää, niin sä näytät alapeu. Yes. Ja mä alan täältä esittää kysymyksiä ja tuo, sä vastaat yläpeukulla tai alapeukulla. Seuraatko sä politiikkaa? Kuunteleksä musiikkia? Rakastaksä herätä aikasi aamulla? Yläpeukku, sä oot työnjohtajamies. Ootko sä kissa-ihminen? Okei, selvä. Selvä, siihen vedetään raja. Onko silakkalaatikko hyvää? Sä oot kalamies. Meekö sä naimisiin? Sieltä se tuli, työnjohtajamies, romanttinenkin. Lähteekö Teppo ensi viikolla kalaan? Ehdoton, sieltä se tuli. Kiitoksia Teppo, ei muuta kuin kaikkea hyvää sulle, nyt mä vien sut töihin. Kuka on kalakingi? Kuka on kalakingi? Tässä on Teppo, Teppo on kalakingi, mitkä movesit? Jätkä osaa homman.